Istuva päälle, päälle vaan, päälle vaan. Nyt siis on. Vähän musaa. No niin, hei baby, kuka ajaa? Kuka ajaa täällä näin? Jukka. Times Square. Google ajaa. Times Square tässä kuka baby. Times Square. Tässä sitä vaan ajellaan, 7th Avenue. Yeah. Yeah. Mieletöntä, en ole ikinä uskonut, että tässä vaan ajellaan, joo. No niin, nyt on hyvä, nyt riittää jokin.